Mitäs meillä on täällä Otava-festareilla? Kaikkea erilaista toimintaa. On kirpputorin pitäjiä. Sitten Oriflame on esittelemässä tuotteita ja antamassa meikkivinkkejä. Otavan Otsot tuo helpotuksen kaikille isäihmisille äitienpäivää varten, kun ne myy kakkupohjia. Ja sitten siellä on Tuppervaara-esittelijä ja Mikkeli Pelastakaa Lapset ry on myymässä kesäkukkia ja ne voitot käytetään paikallisten lapsiperheiden tukemiseen. Mikkeli Maailmankauppayhdistys juhlii reilun kaupan päivää täällä tänään. Lapsille on pomppulinnaa. Kaikki voi käydä tutustumassa tuohon Otavan VPK:hon ja harjoittelemassa alkusammutusta peitteellä tai vaahtosammuttimella. Sitten tietysti kannattaa käydä tsekkaamassa Otavan opiston kesäkurssi. Sisällä on myös jäsenkorjausta ja hierontaa, jos menee välillä paikat jumiin. Ja jos nälkä yllättää, niin on lettuja ja makkaraa ja hampurilaisia ja kahvia ja pullaa.